Tervetuloa tänne Jatkojen linja-autoon. Onko kaikilla meininki? Joo! Hei hei! Ja Joni Ojala sama. Mitä vittua? Mitä nyt tapahtuu? Vittu pelataan biljardia. Onko tämä biljardipöytä? En mä tiedä kenen biljardipöytä on. Näin. Kruunalla kotiin ja klaamalla Essan baari. Ei paina valuutta kartti pohkeessa. Kruunalla kotiin ja klaamalla Essan baari. Pian ollaan jo kohteessa, diskon valojen hohteessa. Se on joko tai, se on joko tai, ai ai ai, se on joko tai. Klaamalla Essan baari. Se on joko tai, se on joko tai, ai ai ai, se on joko tai, ai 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 ai. Kruunalla kotiin ja klaamalla Essan baari. Ei paina valuutta kartti pohkeessa. Kruunalla. Täällä on mahtavaa. Noniin, onko se valmis? Noniin. Sanon lauseen. Kaikki on siis aivan loistavasti. Ei vielä. Mä ja mun lössi, pojum ei olla menossa mihinkään. Eikä meillä oo ressi, mistään teidän heikosta tiimistä. Sä voit tuua ne messiin, mutta tiedän et ei haluu midistä.
mukana mun lössi. Yeah. Pistä listalle plussata, mulla on mukana mun lössi. Koska silloin jos me tullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Poika en mä tiedä suusta, mut mulla on mukana mun lössi. 1 jäbä Reina Backi teiliin, 2 jäbää pelaa flätti skeittiin, 3 jäbää YouTubisella. Koita sätää luurista, bluetoothi pelaa, 4 pompputtaa pallo, 5 pitäis kohtuulla alkos, 6 jossain notkuu, mä sanon kattoo loppuun tän jakso. 1 rupee sytyttää, 2 tulee kysymään, onks sulla paljon tarjo? Lös, jos joku pelle täällä selvää, mun kertsistä ei saa. Anna selvitä net mitä meinaa, 100 jäbää remmissä, kellään ei messissä heilaa. Mikä sun jengissä reistaa? Vaikka ei tunneta sulta soittaa siitä mitä musta kuulee. Ja massan tullessa on kun se ei joiskaan niin, tunteissa ku ei moikkaan niin. Jävä squadi on kiskomas yläkertaa, leikkimäs diskossa kyläkermaa. Teidän lauma on vaginoit, pelkki vittu laula ja vasikoit. Aina jauhaa mu asioit, täällä tyrkytä sitä katujauhoo. Ota se ja työnnä se suonusaukoo. Sepä lauteen mun jävät savusaunoo. Ja lössi niin iso ei se mahu autoo, se on mun lössi. Ja kun mä rullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Yeah. Pistä listalle plussata, mulla on mukana mun lössi. Koska silloin jos me tullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Poika en mä tiedä suusta, mut mulla on mukana mun naulotettiin ilman penniikään likasissa kengissä suoraan pihakentiltä. Kato nyt mun lössi, näyttää liiga jengiltä. Äijät teidän squadista farmissa penkillä. No niitä tuu tekee miehi. Luulee et Supreme kierit tuo haippii täs kundeille viesti. Et pitäskö nyt tuuelle miettii kun vuosit ne huuset ne on tulos ja ne huutelee vieläkin. Kerro mulle mitä jengi duunaa. Pitäskö tää räppipeli puutaa? Mun biifi on sitä, että neti suutaa. Ja kun näkee toisensa, kattoo eri suuntaa. Ei usein suutu feikki jävän takia, mut ollut pari, jotka alkoi levittämään tarinaa. Ja siinä vaiheessa mä tuun selvittämään asian. Ja mä tuun ihan yksi. Sä voit tulla paikkaan sun koko vittu lössi. Ja kun mä rullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Yeah. Pistä listalle plussata, mulla on mukana mun lössi. Koska silloin jos me tullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Poika en mä tiedä suusta, mut mulla on mukana mun lössi. Mä ja mun lössi, poju me ei olla menossa mihinkään. Eikä meillä oo ressi, mistään teidän heikosta tiimistä. Sä voit tuua ne messiin, mut mä tiedän et ei halu midistää. Se on mä ja mun lössi, poju me ei olla menossa mihinkään. Mä ja mun lössi, poju me ei olla menossa mihinkään. Eikä meillä oo ressi, mistään teidän heikosta tiimistä. Sä voit tuua ne messiin, mut mä tiedän et ei halu midistää. Se on mä ja mun lössi, poju me ei olla menossa mihinkään.